ainakin pitkä kesä. Ja vettä. Oho. Ei tänne posiin. Täältä puppastaa puhelinta mulle. Tääkin aika. Thank you.
Lähän tullut, lähän sinä tuu vielä. Ja niikä täällä tuli vielä ukkonen lähellekin. Kuulitko? Älä tuu. Voi lyödä lähellekin. Kuulitko sinä? Älä mene sinne. Me auttoon. Mä otan sulle oveen. Me ikkuna ottaa. Tuo ovi on. Tulee rakkeita tuolla. On tuo ovi auki. Me istuu sinne. Otan kohta me tää lähtien. No. Joo, syyhän syy. Mä lupasin. Harvinaisen hyvin pätkii maahan kuitenkin, että muuten koko päivä on ollut melko laittanut semmoista pilviveläkettä. Hiljaa, olipa heikko.